No niin, iltaa. Just kerkisin kotiin, ennen kuin sain odotetut sateet. Sateet niskaan. Täällä tulee vettä. Rupes satamaan. Joo, odotettu sade tuli. Juuja. Sitten tuolla, ne rakentaa just tuolla, kuuluisa, tohon tulee tohon hiekkakentälle kuuluisa S-Marketti, eli S-Marketti tulee tännekin päin, sitten tohon hiekkakentälle tulee se S-Marketti, sitä ne nyt rakentaa pirun kovaa vauhtia ja tällaista, joo. Iltaa vaan, onneksi tämmönen pieni kuurosade, niin en saanut ihan pientä kuuroa niskaan ja tällaista. Ja tästä tää tiistai menee, mä painun ihan just suihkuun ja katsotaan nyt. Joo, mä ajattelin painua suihkuun tästä ja tällaista sitten. Joo. Tota on kasteltu pirusti ja tän näköinen tää on nyt, että tämä, että siellä voisi laittaa lisää vettä tossa kohta ja tällaista. Joo, mä jatkan. Jatkan tästä ja joo, mennään, joo, eli näihin kuvia tunnelmiin täältä ja täältä tähän, että mennään tähän loppuun kattoon vielä toi, miten tapahtui aamulla ennen 8, niin mennään se tähän loppuun vielä katsomaan ja joo, niin tästä se menee tää tiistai, ilta lähtee tästä, niin mä painun suihkuun ja katsotaan sitten, mitä ilta tuo tullessaan tämä tiistai, eli näihin kuvia tunnelmiin tästä se tulee aamun. Miten tapahtui aamulla? Aamua vaan täältä vaan ja niin, niin pahoittelen siitä aamusesta vaan, että niin sitä tiimistä, niin että kyllä sitä voisi jotain siellä pelata, mutta kun tällä hetkellä mä en saa sitä toimiin, niin se mua ärsyttää. Että kun mä en saa sitä tiliä toimiin, niin se vaan, se pikkusen ärsyttää, mutta heti kun saadaan se toimiin, niin katsotaan sen jälkeen sitten, kun se saadaan se tili toimimaan, niin katsotaan sitten, että mitä peliä sitten siellä pelais sitten ja tämmöstä. Joo, ja kellokin on just sopivasti, että tässä justiin ootan, että jos päästäis kysymään VT:n kuulumisia, kun se, että miten sen ensimmäinen päivä on sujunut tossa, niin pitäisi kohta tulla tuolta päin kohta VT, mutta ei ainakaan vielä näy, että tulisi. Vai onko se fillarilla liikkeellä vai onko se mennyt jo, mutta katsotaan, nyt ei vittis kysellä, että tai tekstiviestiä pistää, että onko se mennyt jo vai missä menee, mutta täytyy odottaa tässä, jos nähdään se, että missä se liikkuu. Ja koska se tulee, niin tässä olisi vielä hetken aikaa vielä odottaa. Että joo. Joo, eli vielä kerran aamusella pahoittelen aamusta videoa, mutta sillain, joo. Vähän harmittaa, kun se ei vaan se akkontti, vaan ei vaan pääse kirjoutumaan sisään, vaikka mitä tekisi, niin se ei löydä sitä. Mutta täytyy katsoa, jos tekee uuden käyttäjän sinne sitten. Mä ilmoitan sitten, jos mä saan sen vielä toimiin, mutta jos ei toimi, niin se ei toimi, niin sille ei sitä voi mitään. En tiedä sitten, mikä siihen tuli. Joku virhe siihen tuli, että se ei toimi, niin se ei toimi. En tiedä, mikä siihen tuli. Joo. Mennään iloisimpiin aiheisiin. Joo. Joo, ei sitä ainakaan vielä näy tossa, niin pistetään tää nyt purkkiin ja odotetaan sitä. Jos ne nähdään, koska se VT tulee ja tällaista, niin tehdään sitten uusi klippi sen jälkeen. Sitten kun tässä ei ole pysäytysnappi, että voidaan video pysäyttää ja jatkaa tätä samaa videoa, niin tehdään, pistetään tästä poikki ja jatketaan tuonnempana. Näihin, joo, näihin kuviin ja tunnelmiin. Ei tarvitse pysäyttää.
Sieltä se jo hipsi, VT tulee. Kysytään, minkälaiset oli sen tunnelmat ensimmäisen päivän jälkeen. Joo. Ei tarvitse ihan pysäyttääkään videoa vielä, kun sieltä se hipsii tänne päin ja kohta päästään kysymään sen mietteitä. Nehän räksyttää pirusti noi harakat. No, mites ensimmäinen päivä on mennyt? No. Mites meni ensimmäinen päivä? Joo, me jatketaan tästä matkaa ja näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.